tämmönen. Tuukko sä kattuu? Tuukko? Niin. Tämmönen tää on. Tää on tämmönen. Ja siinä on pyörä, joo. Ja otetaan pois ja katsotaan oikein, mikä se on. Niin. Tutustutaan oikein, alkataan pelkäämästä sitä. Tämmönen on se. Dustbin and water tank has been taken out. Please clean the dustbin and empty the water tank. Kato, kun täältä tulee tämmöisiä osia. Ja täällä on tämmönen. Niin. Tämmönen harja. Niin. Ei tätä pelätä kannata. Ei tätä pelätä kannata, ei. Noi. Pistetään tääkin takaisin. Tämmönen. The 2-in-1 dustbin and water tank has been installed. Ai. Ei tämmöstä. Kokeiletaan, miten se on. Kokeile. Joo.